Kylmä sota on polttava ongelma, joka jo toistakymmentä vuotta on askarruttanut maailman johtavien poliitikkojen mieliä. Lukuisia yrityksiä on kuluneiden vuosien aikana tämän Gordionin solmun avaamiseksi tehty, ja näihin pyrkimyksiin on uutena renkaana nyt liittynyt sopimus, jonka mukaan maailman kahden johtovallan päämiehet vuoden 1959 syksyllä vierailevat toistensa luona. Ensimmäisenä oli matkavuorossa Neuvostoliiton pääministeri Nikita Hruštšov. Syyskuun 15. päivänä laskeutui hänen kiiltäväkylkinen erikoissuihkukoneensa Tupolev 114 Andrewsin lentokentälle 15 kilometriä Washingtonin keskustasta. Presidentti Eisenhower, ulkoministeri Hötter ja lukuisat muut Yhdysvaltain nimekkäät johtajat olivat saapuneet lentokentälle lausumaan korkean vieraansa henkilökohtaisesti tervetulleeksi Yhdysvaltain maaperälle. Amerikan matkalla pääministeri Hruštšovia seurasivat ulkoministeri Gromykon ja lukuisien muiden virallisten edustajien lisäksi myös pääministerin puoliso, rouva Hruštšova, heidän kaksi tytärtään, poika sekä kirjailija Šolokhov. Vuorossa on nyt perinteellinen kunniakomppanian tarkastus. Chairman, I welcome you, your family, and party to the United States. Presidentti Eisenhower lausuu vieraansa tervetulleeksi. Господин президент, дамы и господа, pääministeri Hruštšov vastaa. Puheessaan hän lausuu sanan rauha 11 kertaa. Matka lentokentältä kaupunkiin tapahtuu avoautolla. Pääministeri Hruštšovin 13-päiväinen Amerikan vierailu on alkanut. Äkki arvaamatta ja hetkessä vaihtui kesän 1959 ennätyshelle syksyn koleudeksi.